rakkaussuhdekaan. Oho, ja bonaari! Olisiko nyt se kohtalokas vitun hyvä bonaari? Noiskaan bonaari tää saa, on varmaan, että 10 siellä. Koko ajan napsuu yhdellä ohi nuo muijat tuolla. Keskellä, voi paska. No joo. No joo, 433 euroa, no joo, niin. No joo, kyllähän tuo nyt ottaa. Aha. Levättä niinku tuolla... Kuoli. Siinä sinun suunnalla sille. Joo, täällä on viimeiset. Tai viimeinen yksi kori ja... Kolme! Kolmes kuori kaikki tuolla on. Miss. Mikä suunta? Naati. Missä vituussa nää on vittu? No täällä 1300. Naattelee, että ne tulee tää kallio pitkin. Tai siis niinku kallion reunaa pitkin. Yhden knokkasin siellä. Niitä on kolme tosiaan. Oi vittu, kun heittävät näitä naatteja. Vielä yksi tässä. Just! Missä helvetissä? Ah, ne oli tuossa, noin lähellä. Jep. Huhhuh. Mä oon voittanut vittu 6 euroa. Järkyttä määrää tullut niitä voittaa, mutta mä oon voittanut vaan 6 euroa. Oho, nyt saattaa tulla mitään, vaan siis no, ei, kyllä nyt saattaa tulla tuosta vähän rahaa. Tuli sulle joku bonaari nyt, viilto. €300! Mitä vittua? Mitä vittu oikein tapahtuu? Jaa, siellä kevyesti. Juu, elikkäs. Mitä? Siellä oli 376 €. Vittu, saatiin oma niinku palasen verran rahaa melkein. Kevyt 300 € panoksella. Vittu, ajatelkaa, se oli joku 2000 € panos nytten, niin... Ois tullut rahaa nimittäin. Melkein niinku 400 € tuli siellä. No oot päänyt nyt ainakin balanse kohdillaan. Mitä meillä on? 773 €. Kokeillaan sitä ensimmäistä kertaa. En kyllä Stormia varmaan halua. Otetaanko Star vai Stormi? Mä äsken otettiin Love, niin Star vai Storm? Staria näyttää, no mennään siihen sitten. Tässä mun puhelin huutaa. Nyt saattaa, nyt tulee lisää spinnejä. 100 € massia lisää spinnejä. Nice. Sillä pitää käydä joku vitu godlike tuuri, että tästä saa... Oh no! Vittu, kun sulla oli 4 niitä. Ja tässä piekkä käy hirveä godlike tuuri. 120! Mitä vittua? Juu! 300 €! Juu! Selvä! 317 €. Ei vittu, mitä paljon muijia. Come on, elä kusee tätä. Se kusii sen. Kattokaa tämän muijien määrä täällä kaikkialla. No 325 € siellä. Oi saatana! Juu! Että semmonen pieni voitto taas siitä. Multiplayer. Multiplieri. Saatana. Tai sitten tulee ihan hyvästi rahaa varmaan.
Eikö se pitäisi olla yli hunttia? Kolmen kertaa mä laun. €200, noni. No sieltä. Jaha, olisiko siinä 50? €3 sitten on 100x. Nyt 3 euroa tai 2,5 euroa. Pitäis nyt kuolespinillä saada. 257 €. Yes! Nyt lähten mitään. Mega big win tulille. Niklani on. Oh god. Vittu. Ai, sinne lähtee rahat. No niin, hyvä. Boom. Ei saatana vittu. Tämä kyllä... Tämä rippaa niin pahasti. Mä maksoin 190 vittu bonaarista. Come on, anna lisää retrick... Tai onks se retrick range siellä vasemmasta reunasta? Eikö se 12 tarvittu? 2 vielä. Come on, man! Yes, 1 vielä! Sittenhän se on retrickeri. Come on! Come on! Tuliko joku iso voitto nyt vai mitä helvettiä? €24. 20. Jaa, no ei toi mitään... Ei toi mitään hirveesti ollu kyllä. Töpseli, jos tulee yksi pinni, niin sitten ehkä kannattiin. Tuli se sieltä, niin retriggeri ilmeisesti. 12, no niin. Montako spinniä? 8 spinniä lisää. No niin, nyt vittu tää massia. Ilme suurvoitto taas. 50. Näkyy tuolla ainakin. Tää on vörtti! Tää on vörtti! Tää on vörtti! Tää on vörtti! Jes! Me ollaan voitolla! Me ollaan voitolla, vittu! No niin! 100x boys! Jes! Ei vittu, kun tullu vaeltaa tohon. God fucking damn it, boys! Ois tullu varmaan hyvästi massia tosta. 16. 40. 16 ja asun samaan. Oh, kyllä mä ainakin voitolle päästiin tästä. Joo. 300. Nice. Tykitähän menemään 400, niin 200x. Muija siihen! Ei vittu, kun niitä muija ei koskaan tule tuohon. Aina menee näin. No, ilmeisesti taas suuri voitto. Aha. Nyt tuli joku eri musiikki. Nyt tuli selvästikin enemmän rahaa. No, siinä on 400 €. Jaa. Muija! Vaildi muija! Muija! No. 60. Sieltä. Ah, oh, kyllä kiitos. Uhu. 200x siellä. Kyllä, eikö hetken vittu tuohon helvetistä yli. Oh, vittu tuli vörtti. tuplatti, yli tuplattiin meidän massit tosta. Damn boy. Vittu, että kuumatte nimittäin. Huhhuh. Uudestaan isommalla paukulla. 5 eurolla. 500 maksetaan. Joo. Töpsin eläpää. Oliko se yhden spinnin päässä?